Olala. Kive lootsi, kyllä Alfa. Markun ja minun testissä ensi kertaa Alfa Romeo. Urheilullisen malliston tehopakkaus Giulia on merkattu tutulla tunnusmerkillä neliapilalla. Ylemmän keskiluokan uutuutta on lähdettävä testaamaan Alastaron moottoriradalle, mutta sitä ennen yksi perustoimenpide. Ratapaineet, kiitos. Joo, onnistuu. Kiitoksia. Miten... Se on siinä, kiitoksia. Tuntuu olevan rengaspaineet kohdallaan. Vähän vielä kylmä rengas, mutta kivahan niitä on vähän tällä lämmitellä ennen kuin päästään Alastarolle. Esivalmistelut on nyt tehty. Esirippu voi nousta. Alastarolle, tohon suun, ei kun tonne. Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio. BMW M3 ja C63 AMG:n lähin haastaja. Maineikas kolmio maski velvoittaa menestykseen. Niin Markku, mitä sä nyt halusit oikein kertoa tästä auton etupäästä? Ei, niin kuin tämän päivän tämmöiset, jos on isot moottorit ja paljon tehoa, niin ne tarvii hirveästi ilmaa. Totta, totta. Katsos vanteet. Siis yhdet tyylikkäimmät vanteet, mitä mä oon ikinä nähnyt meidän näissä testiautoissa. Jarru on hyvä, keraminen. No mitäs tämä muuten? Muotoilu on hieno. Kyllähän Alfa on nyt satsannut tähän paljon, mutta katsotaan miten käy. Sisätiloissa ollaan hyvin italialaisissa tunnelmissa. Mittaristo on tuttua Alfaa, käynnistysnappula on taas Ferrari-maailmasta. Autossa on käytetty paljon keveitä materiaaleja, alumiinia sekä hiilikuitua, josta on valmistettu esimerkiksi konepelti. Huhuu! Tyylikästä. 2,9, tupla turbo V6. 510. Siinä on aika paljon vääntöäkin, oli 600 newtonin verran. Tämähän on Ferrarin moottori, josta on otettu kaksi pois. Tämä on kutonen ja Ferrarilla on kasina tämmönen. Kyllä paketti on hieno. No niin, lyödäänpäs kiinni ja aarea miehet sisälle. Kyllä. Aika liukasta on. On todella liukasta. Luikas. Tässä joutuu laittaa kaikki peliin tänään. Nyt saadaan pitoon. No. 210 sait tuohon. Testi aamu on kuitenkin hankala. Renkaat tuntuvat kovilta ja kylmiltä ja kun ratakin on valmiiksi liukas, riittää meillä haastetta. Täällä on liukas. Tää on oikein takavetokeli. Tää on oikein niinku... Kyllä se lähtee yllättäen. Voisi olla vähän kuivempaa. Älä pidä kovaa kiinni, niin muakin jännittää tuossa. Ei näe. Älä tulla noin betoniporsatkin. Saas tää nyt minkäänlaista ohjaustuntumaa? En mä tiedä nyt. Pelottaa. Tää on koko ajan liikkuis tää auto. Tästä ei tule yhtään mitään. Sä roiku, niin mäkin pelkään tässä jo. Pelleilyksihän tämä menee. Ajoasetusten vaihtaminenkaan ei paranna menoa. No otas pieni eturaasen tyhjennys jälleen. Annetaanpa siis osan radasta kuivua hetken. Tunnin tauko ja uutta putkeen. Nyt alkaa olla pito kohdallaan. Kato. Tähän menee nyt yhdellä kädellä tämä homma, niin kuin näet. Tämä menee ihan lentäen, hei kuule. Jumalaa pinta. Nyt tää on Alfa, hei. Joo. Jos maantieajossa kritisoimme pitkäliikkeistä manuaalivaihteistoa ja kytkintä, niin eipä tunnu radalla enää haittaavan. Moottori reagoi kaasuun käsittämättömän tehokkaasti. Kevyttä, tarkkaa ja sitten takaveto. Hienoa, että Alfa on palannut Giulian myötä takavetoiseksi. Tämä kurvin jälkeen vastaa vähän kaasuunkin. Tämä on heti valmis ja tuossa. Kato. Nyt. Nyt menee kyllä. Niin. Nyt on Alfa, hei. Tässä on aika ideaali tuo painojakauma. Eikö se ollut 50-50? 50-50, joo, kyllä. Mites tää auton keveys muuten ja tää painosuhde niinku tuntuu? Hyvä. Erittäin, niin kuin sanotaan, on balanssissa. Ja siinähän Markku on oikeassa. Tähän leikittelyyn Giulia on kuin te. Tässähän on driftauselementit. Eikö se?
What the fuck? Ei huono. Joo, Markku, hei kuule. Tässä autossahan on persoonallisuus. Kyllä, mutta me onneksi on todettu, vaikka oli liukas ja vaikea, niin tää on todella makea laite, hei. Tää oli positiivinen, tämmönen viimeinen 10 minuuttia, että me saatiin rata kuivaksi. Niin nyt me nähtiin, mikä on Alfa Giulia. Joo. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Ja pitihän Markun säästää päämenokseni vielä yksi herkkupala. Ei saakeli. Teknali maalla, merellä ja nyt yllättäen ilmassa. Vauhtia likimain 200 kilometriä tunnissa. 4 rengasta ilmassa ja naaman ilmeet kohdallaan. Iso mies. Mitä? Joo, kiitos. Voit jättää auton tuohon ihan. Minun ja Markun 12 tuotantokausi on nyt purkissa. Mitä jäikään käteen? Tämähän on ollut meidän yksi urheilullisimmista kausista ikinä. No näin on. On surfattu ja kokeiltu kaiken maailman superrautoja ja menty hiljaa Saksassa ja... Kyllä. Track trialia. Joo. Mikä kokemus. Aivan uusi laji. Ei ollut ikinä tämmöistä nähtykään. Onhan meillä ollut hieno kausi taas kerran. Hei, ja olihan se Robin aika hyvä ratamies. Oli. Näki, että se on kiinnostunut autoista ja paljon itse ajanut. Robin meinaa viedä kot mun paikan tästä. Jos teillä on pesti vapana, niin mä oon ajan kuulolla. No, se on hyvin, hyvin todennäköistäkin vielä. Robin, minä laulan sut suohon vielä. Hyvä. Marucella, Marucella. Kiitoksia, Markku Setä, jälleen. Jatkamme ensi vuonna huikeita testiajeluita. Kyllä. Matka jatkuu. Hei, hei vai. Kaikille hei, hei.